Maagikko, koomikko, magikoomikko, Risto Leppänen! I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Sä oot nyt hypnoosissa ja sä kuvittelet olevasi maailman paras narutemppumies. Siellä on sisällä jotain, joka ei kuulu. Sitruunaa, voitko omin käsin kaivaa sen ulos sieltä? Avata sen suoraksi, näyttää sen komea loistavalle Rio-yleisölle, jos siinä lukee se sun nimi, jos sä laitoit siihen myös joku numeron, sekä ei haittaa. Tiedätkö mitä? Sun ajoitus ei ole kunnossa. Take a look, ladies and gentlemen. That is indeed the end of my show. I hope you